No kyllä tää jonnekin vuokrapesulaan viedään. Mä vien sen jollekin. Ja se saa pestä sen. Nyt me mennään katsomaan autoa. Pakettiautoa. Kyllä. Eka mies tarvii ruokaa. Mun vatsa tykkää. Kiitos. Piti. Niin, tykkää niska. Aseman pizzakebab. Suosittelen. Paljon toi maksoi toi annos? 9,5 € per. Kevyt. Kerros nyt mitä me ollaan menossa katsomaan. 2011 vuoden Ford Transit AVD MK7. Se on siis, mikä se oli, puolikorkea ja puolipitkä. Mitkäs ne numerot oli? Miten se sanottiin? L2H2. L2H2. Ja jarruputki poikki. Jarru poikki. Varmaan, no ei siinä varmaan veroirasti se on. Sitä en tiedä, se pitää tarkistaa, mutta tuskin. Leima kylmä. No, anyway. Semmoista ollaan menossa katsomaan ja katsotaan nyt tuleeko siitä yhtään mitään vai jääkö auto. No jäähän se nyt anyway, vaikka me se ostettais, kun ei siinä vittu jarrut toimi. Täytyy keksiä joku pirkkapatentti ja en varmaan ala pimeys mitään tekemään. Joo, se on tosiaan pihalla, niin ei oikein paikkaa, missä sitä tekee, mutta saa nyt nähdä. Katsotaan, löydetäänkö vuotoajainjärjestelmästä. Kenttäpatent. Onko se nyt semmonen, mihin sä mahut seisomaan? Ei oo. Eli sisämitta on alle 2 metriä. Joo. Joku 185 varmaan hatustemmottuna. Ei harmaat haisukaan paljon oikeesti, mutta varmaan joku 185. 180, ei niinku. Herre on siis 2 metrinen lähestulkoon. Kengät jalas. Kengät jalassa. Kengät jalas ja Hattu päässä. jonkun sängyn kun sinne tekee, niin se on kyllä todennäköisesti saa olla sellainen sikiöasennus nukkua siellä. Kulmasta kulmaan. Kyllä se sit mahut. Mahuttiin me IDssäkin nukkumaan. 2 koiran kanssa. Helposti. Ei käy. Mä oon nurin kyllä täällä kohta. Siinä on talvirenkaat. 215 7516. Rupee olemaan profiili. No. Mä en kyllä tiedä, että no on nää ihan hyvässä kunnossakin. On niissä nastaa ja pintaa ympäri. Noi, menee tähän. Ja sit katsotaan mistä se jarruputki on poikki. Vittu. Hei, mä varauduin siihen, että mä saan ostaa tähän kaikki vitun helmat uusiksi. Tää on niin vitun mätä, että kun tätä koputtelee, mutta tää on niinku kova.
Mistä mä uskallan nostaa? Tuolta mä uskaltaisin, mutta vähän paskas paikkaa. Mä kun kuvittelin, ai, apua. Mä kuvittelin, että täältä saa kaikki vetää uusiksi. Tämähän on vielä niinku ihan... No vähän nyt tämmöstä, mistä nyt pikkusen sormi menee läpi, mutta eihän se on ransiitti eikä mikään, jos sitten sormi menee läpi pohjasta. Mut mä nyt vähän pelkäsin, että on niinku aivan mätä. No terve! Tuliko sääkin? Joo, ei muuta kuin renkaat vaihtaa. No joo. Hei, Pauno. Jammu sanoi, että se varmaan valutti jostain edestä. Miltäs ne näyttää? No ne näyttää siltä, että ne on seissyt siinä kauan. Oh fucking hell, nää kyllä menee vaihtoon. Kaikki pitää aina vaihtaa. Ei mitään hätää oo. Haisee paska pierrosiksi. Ei. Okei. Mitäs meillä olisi täältä tarjolla? Kaikki samanlaisia. Rotaation. Missä? Jossain tossa. Kun näissä on tämmönen tasainen, tämmönen huulos. Ja sitten näissä on tämmönen huulos. Ja sitten ne kloksahtaa tohon. Mut sit nää ei voi mennä, koska sitten täällä on tämmönen kartio. Ja täällä on tämmönen kartio. Mistä katon? Okka. Vittu, millä mä saan tää helvettiä? Liian iso. Oikein kuin Isompi piha. Kukaan ei nyt kattonut, että vuotaako se takaa, mutta luotetaan Jammuun sanaa, että se vuotaa jostain edestä. Njeks! Pitäisikö mun koittaa saada se tuolta? Oho, joku on jysäyttänyt tosta oikein kunnon. Kun näitä on nostettu siitä helmasta. Menee silleen. Autossa on ihan sama. Ei siis niin kauan kuin ei enää uskalla. Yltäisikö tonne? Olisi vitun kiva, jos se yltäis tonne. No ei vittu. Yltäisikö? Niin. Jos siitä ei tule retkeilyautoa, niin sit siitä tulee mun talvipulkka. Onko se mahdollisuus, että siitä ei tule retkeilyautoa? Ei. Noin. Ei. Haluatko se Iiro käydä painaa jarru? Joo. Ei se kyllä... Ei se kyllä näytä, että se olisi tästä. Ei tää missään ole niinku mitään. No se ei tarvitse hirveän iso vuoto olla. Joo. Mistä vitusta se tulee? Jostain yläpuolelta, konehuoneesta. Väittäisi. Tältä puolelta se tulee, mut jostain ylempää. Ei, kyllä ei suhina kuulu. Se oli ilmaa. Mut mun mielestä se tuli tosta. Mut jokin se ainakin poliin oli melkein pelkkää tyhjää. Joo. Se kuulu kyllä. Mut ei se kyllä mun mielestä tuu tästä. Kuuluu vähän sieltä ylempää. No pitäis se varmaan paikantaa ennen kuin sit se on tästä kohtaa. Jos se hyvä korjaa ennen kuin renkaalla. Niin. Tai paikantaa ainakin. Mitä siihen tarvii? Avaimen. Missä avain?
Eikö sulla ole? Ei. Eikö se antanut sulle avainta? Mm-mm. Niin autoja otti rahaa, kun te antanut avainta. Niin. Ei. Tämmöistä kauppaa tää on. Mä en ois käynnistänyt koko autoa, mä oon ostanut sen. Käs kuuntele tuota. Kuuluuko Ei enää mitään? kuulu mitään. Se piti sen kerran se äänen, kun siellä oli painet ja nyt siellä ei ole enää sitä painet. Tarvii tehostajan mukaan. Mikä toi on? Tuolla näkyy joku johto, missä näkyy oranssia. Tää? Mm. Se on nelivedon solenoidi. Okei. Ja sitten, mikä on jarrujohto? Jarrujohto. No se, mitä me nyt katsotaan. Se menee tosta tonne, sit se muuttuu tos putkeksi. Mm. Sit se menee tuolta tonne ja sit se menee tosta ylös ja Jonnekin sinne. jonnekin tänne. Okei. Semmonen. Missä mun miljoonan täällä lumiharjaa? Miljoonan täällä lumiharjaa. Ne pitää sit säilyttää. Mitkä? Se lumiharja. Jaa. Juu. Millään mulla tätä ei harjata nyt sitten enää. Jep. Se on nyt pyhitetty. Siis mihin tähän menee edes avain? Tuohon. Miten se sinne menee? No siinä on semmonen kumi. Tommoinen. Sitten sitä ei ole ängetty sinne niinku Ties ikinä. 3 vuoteen, niin se on täynnä paskaa. Onkohan nää hyvät? No, halki. Ne on niin hyvät, että ne löytyy roskiksesta. Mhm. Kato, tosta näkyy. Oikeesti se on harmaa. Ai, se ei olekaan vihreä. Siinä on. Mä luulin, että tää on semmonen, tiedätkö, vähän vihertävä. On se. Niin kuin oikeesti. No ei se nyt ihan ole hopea. Mut se on tommonen, me kutsutaan tota nimellä niinku luonnon pinnote. Mä luulin, että tää on semmonen, tiedätkö, vähän kellertävän, tiedätkö. Mutta onko se joka paikasta? Oh. Ei jumala. No kyllä se vaihtaa sit väriä ainakin. Sitä on kiva pestä. Ei oo iso homma. No kyllä tää jonnekin vuokrapesulaan viedään. Mä vien sen jollekin. Ja se saa pestä se. Semmonen, mikä ehkä maksaa veroja. Jos sen saa maksettua käteisellä, parempi. No Jos joo. siitä ei saa kuittia, parempi. On niitä, jos sä menet ostamaan. Samalla. Niin. Sä saat siitä naapurifirmasta. Se on samoissa tiloissa vielä. Katsotaan, päästäänkö me murtautumaan tähän autoon. Ei oo avain. Kato vittu, tuolla on heti. Joo, sitten avaimessa. Eka vasemmaa sit oikealla. Vähän tiivistä. Oho. Lerpaa. Joo. Jäähdytysnestettäkin. Mikä on jäässä? Ei se. Ei. Kyllä se heilu siellä. Se on varmaan talvea viety seisomaan. Tässä on moottori. Siinä saat uuden hienon auton. Ole. Ja jonkun kotiovan. Sä et talon kaupan päällä. Ei saatana. Me voidaan ajaa se kotiin. No ei voida. Häh? Kyllä nyt 3 jarrulla pitäisi auto pysähtyä.